Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on nyt hyvä miettiä, että onko tämä työmarkkinatilanne nyt mennyt vähän överiksi. Pitääkö tässä nyt niin kuin käydä kohta tällaiseen kriisitilanteeseen, eli harjoitella. Ei tässä ilmeisesti mitään Putinia tarvita. Kyllä suomalaiset osaa meille aiheuttaa tämmöisiä kriisejä ihan automaattisesti, että kyllä tämä tuntuu aika hurjalta koko touhu. Aikuisten ihmisten touhultahan tämä ei tunnu. Että, ja vastuu, että missä on vastuunkanto seurauksista, mitä tehdään. Kiitos teille ja kommentoikaa ja tilatkaa kanava ja ihmetellään. Peukuttaakin saa. Kiitos. Hei hei.